Tervetuloa tämänkertaisen hypnoosiistunnon pariin. Muistuttaisin vielä, ettei tätä äänitettä tule kuunnella, mikäli ajat autoa tai työskentelet muun keskittymistä vaativan tehtävän parissa. Nyt ota hyvä asento. Valitse paikka, missä voit täysin rentoutua, täysin keskittyä tähän äänitteeseen. Hyvä. Haluan tänään kertoa sinulle pienen tarinan, lapsuuden sadun. Muistathan vielä, millaista oli kuunnella taianomaisia satuja juuri ennen nukkumaan menoa. Muistathan vielä, miltä tuntui täysin uppoutua sadun tarinaan ja maisemiin. Haluaisin nyt, että voisit palauttaa mieleesi tämän tunteen, kun puoliunisena kuuntelit kiehtovaa satua ja annoit mielikuvituksesi täysin antautua tarinan syövereihin. Voit nyt painaa silmäsi kiinni ja nauttia täysin tästä sadusta. Kuvittele, että olet pienessä, kaksikerroksisessa maalaistalossa. On lähes keskiyö ja ympärilläsi on täysin tyyntä ja hiljaista. Tiedät, että ulkona on mukavan raikas ja lempeä pakkanen. Kuutamo ja tähdet valaisevat maisemaa kauniisti. Istut alakerrassa vuolukivitakan ääressä. Muut ovat jo rauhallisesti nukkumassa yläkerran makuuhuoneissa. Pystyt vielä aistimaan talossa tuoksevan pehmeän ruuan tuoksun illallisen jäljiltä. Pöydälle on jäänyt vielä hieman ruokaa tähteeksi. Keskity nyt edessäsi olevan takkatulen hentoon ritinään. Tunnet kuinka pehmeästi hiljalleen liepuva liekki ja takkaan varautunut lämpö lämmittää kehoasi ja kasvojasi. Tunnet kuinka tämä lämpö huokuu ja hyväilee koko kehoasi päälaista aina varpaisiin asti. Tunnet kuinka tämä lämpö huokuu yhä syvemmälle sisällesi, tarjoten sinulle mukavan, rennon ja lämpimän olon. Sinun on yksinkertaisesti hyvä olla siinä nyt ja kuunnella tätä takkatulen ritinää. Anna itsellesi lupa täysin nauttia tästä tunteesta. Lämpö, rauhallisuus, rentous ja tyyneys. Nauttiessa olostasi muistelet päivän tapahtumia, kuinka aamulla satoi kinoksittain pehmeää valkoista lunta. Muistat kuinka olit odottanut tätä päivää. Riensit heti aamusta rakentamaan pihalle lumiukkoa. Pyöritit lumesta palloja yksi kerrallaan, rauhallisen verkkaisesti. Olit ylpeä lopputuloksesta. Lumiukko oli juuri täydellinen sinulle. Istut tässä nyt, hyvillä mielin, lämmössä, takkatulen äärellä. Lämpö saa sinut rauhoittumaan ja rentoutumaan yhä syvemmin ja syvemmin. Anna tämän raukeuden täysin ottaa vallan itsestäsi. Se tuntuu niin mukavalta. Tiedät sen. Rautat hieman silmiesi ja näet takkatulen miellyttävän valon keskiyön pimeyden keskellä. Sisälläsi oleva lämpö voimistuu entisestään ja saa sinut rentoutumaan yhä syvemmin ja syvemmin. Tuijota takassa liehuvia liekkejä. Näet kuinka iloisesti liekit tanssivat ja saavat sinut rentoutumaan entistä syvemmin. Liekkien iloinen leikki tartuttaa hyvän mielen sinuun. Saatat jopa havaita itsesi hymyilemässä hennosti. Niin hyvä sinun on nyt olla ja täysin rentoutua. Kuulet rauhallisen hengityksesi, mikä saa sinut rentoutumaan yhä syvemmin ja syvemmin. Ja mitä syvemmin rentoudut, sitä rauhallisemmaksi myös hengityksesi muuttuu. Sinulla ei ole kiire mihinkään. Voit vain täysin rentoutua, täysin keskittyä hyvään oloosi. Voit vain rentoutua
Yhä syvemmälle ja syvemmälle. Keskittyä hyvään oloosi ja rentoutua. Kun hengityksesi rentoutuu, se saa sinun kehosi rentoutumaan. Ja kun kehosi rentoutuu, se saa sinun hengityksesi rentoutumaan. Yhä syvemmälle ja syvemmälle. Keskittyä hyvään oloosi ja rentoutua. Kun hengityksesi rentoutuu, se saa sinun kehosi rentoutumaan. Ja kun kehosi rentoutuu, se saa sinun hengityksesi rentoutumaan. Nyt havahdut ulkoa tulevaan hentoon kimaltavaan valoon. Mahdat miettiä, mistä se oikein tulee. Nouset seisomaan ja lähdet kulkemaan kohti ulko-ovea, rauhallisin ja pehmein askelin, jopa hieman hiipien, jottei muu talon väki heräisi. Saavutat ulko-oven ja näet ikkunasta lumiukon kimaltelevan kuutamossa taianomaisesti. Vedät töppöset jalkaasi ja astut ulos ulko-ovesta. Takkatulen tuoma lämpö säilyy kehossasi. Varoen askel askeleelta lähdit kulkemaan kohti lumiukkoa. Kuulet, kuinka lumi tallaantuu jalkojesi alla. Kimallus voimistuu ja leviää yhä laajemmalle. Kirkas valo voimistuu ja voimistuu ja jäät jopa hieman hämmentyneenä seisomaan paikoillesi. Kimallus ja sen tuoma valo, se on niin kaunista katseltavaa. Yhtäkkiä kimallus lakkaa ja kuulet pehmeän äänen sanovan: hyvää iltaa. Hieraiset uneliaita silmiesi, etkä voi uskoa näkemääsi. Lumiukko tervehtii sinua kohteliaasti. Lumiukko kävelee luoksesi ja esittelee itsensä. Oikein mukava tavata. Puristat lumiukon pehmeää kättä. Katsotte toisianne hetken, kunnes hän tokaisee jotain, mikä herättää uteliaisuutesi. Tule. Haluan näyttää sinulle jotain. Lumiukko ojentaa kätensä ja tartut siihen epäröimättä. Tunnet lumiukon vahvan otteen kättäsi vasten ja jo siitä tiedät, että voit täysin luottaa häneen. Lumiukko lähtee askeltamaan kohti pihan takaosaa ja sinä seuraat häntä. Huomaat, kuinka askeleet nopeutuvat ja muuttuvat pehmeäksi juoksuksi. Juoksuksi, joka on yhtä vaivatonta ja kevyttä kuin sinun olosikin nyt on. Tunnet olosi ja kehosi kevenevän. Askeleet muuttuvat yhä pidemmiksi ja pehmeämmäksi. Otteesi lumiukkoon säilyy vahvana ja turvallisena. Pian katsot alaspäin ja huomaat jalkasi nousseen ilmaan ja hehkaiset lumiukolle. Mehän lennämme. Lumiukko nyökkää tyytyväisenä vastaukseksi. Nousette pikkuhiljaa yhä korkeammalle ja korkeammalle. Kaikki alapuolella näyttää pienenevän yhä pienemmäksi ja pienemmäksi. Katselet ympärillesi täällä korkeudessa ja näet, kuinka kaunista kaikkialla on. Lumiukko kiihdyttää vauhtia ja kaappaa sinut tiukkaan otteeseen kainaloonsa. Tunnet olosi uskomattomaksi. Näet, kuinka ylitätte puita ja taloja, metsiä ja kyliä. Tunnet viiman kasvoillasi, kun kiertelette ja kaartelette yläilmoissa. Vain tähdet ja kuu valaisee öistä maisemaa, joka on niin kaunis kuin koskaan voit vain kuvitella. Kaikki paikat ovat suurten lumikinosten peittäminä. Sinun on niin hyvä olla, että silmäsi painuvat kuin itsestään kiinni. Eikö olekin kaunista? Tunnet, kuinka lumiukko hidastaa vauhtia ja alkaa laskeutua. Pehmeästi ja varmasti hän sen tekee. Yhä rauhallisemmaksi ja hitaammaksi vauhti käy, ja pian saavuttikin jälleen kotitalosi pihalle. Tunnet ja kuulet pienen tömähdyksen, kun lumiukko hellästi laskeutuu samaan paikkaan, mistä teidän uskomaton matkanne alkoikin. Hän kantaa sinua käsillään kuin pientä, nukkuvaa lasta. Suljet silmäsi,
kun lumijukko vie sinut takaisin sisälle takkatulen ääreen pitkelleen. Jäät tähän makaamaan ja kuulet, kun lumijukko askeltaa kohti ulko-ovea, sanoen kuin hyvästiksi. Emmeköhän me vielä tapaa. Tunnet taas takkatulen lämmön ihollasi ja koko kehossasi. Aistit ilmassa tuoksuvat aromit. Jää tähän miettimään uskomatonta seikkailuasi ja voit vain rentoutua. Ja vaipua syvään, pehmeään uneen. Juuri noin. Syvään, pehmeään uneen. Syvään uneen.